puhumme täällä valtion puolella paljolti monipaikkaisuudesta ja paikkariippumattomuudesta. Nämä kaksi sanaa tulevat esille, kun puhutaan valtion työntekijöiden työskentelymahdollisuuksista eri puolilla Suomea. On sitten palvelut niin, että työntekijä voi työskennellä kahdessa tai useammassa eri paikassa, tai niin, että ihminen voi työskennellä etätyömahdollisuuksien päässä. Miten meillä eri puolilla Suomea on valtionhallinnon palvelut saatavissa? Me tarvitaan siihen uudenlaisia toimintatapoja, niin yhteispalveluyksiköitä kuin myöskin niitä malleja, että digitaalisten palveluiden kautta kaikki tavoitetaan.